Moikka moi, Teemu tässä. Haluan tänään näyttää, miten voit kuunnella YouTube ja muita videoita puhelimessasi taustalla. Nimittäin YouTubesta varsinkin löytyy erittäin paljon hyvää sisältöä, mistä monet toimisivat erittäin hyvin podcasteina, ilman että niitä tarvitsee katsella. Mutta jos laitat YouTuben pois puhelimen alkunäytöltä tai lukitset puhelimesi, loppuu toisto siihen paikkaan, ellei ole hankkinut maksullista versiota YouTubesta. Mutta voit kuitenkin käyttää selainpohjaisia lähestymistapoja katsoaksesi YouTubea helposti. Yksinkertaisin näistä on Brave-selain. Katsotaan, miten se toimii. Tässä puhelimessani on asennettuna Brave-selain Play-kaupasta. Olen laittanut sen kuvakkeen keskelle työpöytää. Käynnistämme Brave-selaimen. Braveissa voimme määrittää sen jälkeen yhden asetuksen. Valitsemme alhaalta kolme pistettä. Valitsemme sieltä asetukset. Ja asetuksista vierittele alaspäin, kunnes löydät videoiden toisto taustalla kohdan ja käännä se kyllä asentoon. Tämän jälkeen selain pitää vielä käynnistää uudestaan. Kas näin. Katsotaanpa sitten, mitä tapahtuu, kun laitan videon pyörimään. Pyöriikö se kiltisti taustalla, kun poistumme sovelluksesta? Moikka moi, Teemu tässä. Sosiaalisen median kanavien hallinta ja ylläpitäminen on tietysti aika työlästä. Video lähti pyörimään taustalla, kuten huomasimme, mutta sen lisäksi, kun vedin ilmoitukset alas, näen täällä kontrollit, millä hallita tätä toistoa. Pysyn täältä laittamaan videon myös takaisin päälle. Työtä varsinkin, jos ylläpidät useampaa tiliä. Ja paussittamaan sen sitten, kun haluan lopettaa sen kuuntelun. Voin myös napsauttaa tätä ilmoitusta päästäkseni takaisin tänne selaimeen ja hallitakseni täältä näitä asioita. Bravella kuitenkin taustatoisto ei ole tämän vaikeampaa. Asennat Brave-selaimen, teet yhden asetusmuutoksen sinne, jotta taustatoisto on päällä, ja sen jälkeen lähdet vain soittelemaan videoitasi. Pyörät ilmoitukset alas ja voit sieltä hallita ja pysäyttää toiston sitten, tai mennä itse Braveen. Se on tietysti tarpeellista, kun haluat vaikkapa vaihtaa videota johonkin toiseen. Me voi kiittää ja kuittaa.